No niin, tervehdys YouTube ja tervetuloa tämmösen tietoisku-videon pariin. Mä oon siinä mielessä yllättynyt tosta Sepen ruokavaliosta nykyään, että se syö nykyään Royal Caninia, sitä allergeeninen ruoka, kuin tämmönen. Niin sitä hävisi kaikki ilmavaivat, ulosteet ei oo kertaakaan ollut, ei mitään moitittavaa ollut, että aina ollut semmoista kovaa ja se söi sitä kanariisihauhauta siinä. Se söi sitä aika pitkään. Mä ihmettelin, että onko se normaalia, että mikä sillä on, kun ilmavaivajat oli koko ajan mutta nyt kun se on syönyt sitä Royal Caninian, se on lopettanut, siinä oli myös sitä vähän sitä rapsuttamista siinä sitten jossain vaiheessa, että se meni aika pitkälle se allergia, ja sit mä sain tiedon jostakin, että kannattaa antaa Royal Caninia, ja sitten me kokeiltiin sitä ja nyt se on ollut ihan tyytyväinen kyllä. Tyytyväinen siinä mielessä, tai mä oon ollut tyytyväinen myös siitä, että ei ilmavaivoja enää oo. Mutta ja sitten me ollaan siirrytty siihen, että kun mä annoin sitä hauhakanariisiä kerran päivässä, niin mä oon siirtynyt nyt tuolla uudella ruoalla siihen, että 2 kertaa päivässä, eli 1,5 tuntia siihen, että se pesää iltapala eli 8 aikaa. Sitten tuo kello on kyllä vähän väärässä. Mutta niin, ja mä oon antanut sille vähän enemmänkin sitä ruokaa. Sitten sen takia mä siirryin 2 kertaa päivässä, sille vaan antaa vähän enemmän sitä. Se on vissiin ihan tyytyväinen. Onko se ollut hyvää Royal Canin? Häh? Niin ja sit toinen asia, mistä mä halusin puhua tässä myös, mä oon miettinyt sitä live-videon tekoa. Ja kiitos katsojille, on tullut aika paljon katsojia nyt tässä välissä, kun on tehnyt näitä lyhyempiä videoita, mutta tässä välissä, kun oli pitkä tauko näissä pitkissä videoissa. Sepe on tossa vähän vinkuu, kun se ihmettelee mitä mä teen, kun mä tässä hävetän kameralla. Niin. Live-videosta pitäisi vähän, YouTubessa on kyllä hyvin tietoa siitä, että miten ne tehdään, ja jos mä tekisin puhelimella niitä live-videoita, keksittäisiin vähän aiheita, mistä voitaisiin puhua, ja sitten tietysti, että jos joku laittaa jotakin kysymyksiä, niin voi niihin kyllä vastailla sitten, jos mä osaan vaan vastata niihin, niin. Ja sitten voitaisiin vähän myös miettiä, voisin noissa kirjoista jotakin vähän tehdä jotakin, en esitelmää, mutta siitä, että mitä kirjaa mä oon lukenut ja mitä mulla on näitä koirakirjoja, niistähän voidaan kans katsoa sitten. Mutta joo, ei kai tässä sen kummempaa. Tää on tämmönen pitempi video, mä tiedän kyllä, että varmasti monikin katsoja on kyllästynyt noihin lyhyt videoihin jo. Ne toistaa vähän itseänsä siinä ja on ollut vähän tehnyt mun mielestä vähän jopa liikaa niitä tossa, että voitaisiin alkaa tekemään niitä tavallisia videoita, jos näihin tulisi katsojia myös. Ja ottaa tuolta, jos me mentäisiin käymään Sepen kanssa, tässä olisi nyt tosi hyvä käydä nyt, kun mun mielestä on punkkejakaan enää ole tuolla metsässä. Vähän niitä on miettinyt, että ei viitti viedä sitä tonne, kun ei sillä ole mitään punkkipantaa vai mitä niitä on näitä, jotka estää niitä punkkeja ottamasta kiinni Sepeen, mutta nyt syksy kun on, niin voitais miettiä, että mennä tonne metsäänkin käymään, ja mä en tiedä, onko se nyt sitten valkoinen koira, ja jos se tulee lomihankia, niin onko se sitten kiva katsoa sitä, kun se. Mutta voitaishan me käydä vaikka tuolla, jos koirapuistossa käytäis joskus Sepe. Niin, koirapuistoon mentäis Sepe käy. Vai pitäisiköhän me lähteä käymään metsällä? Ja sitten semmonenkin suunnitelma ensi kesäksi, että mentäis tuonne Lappiinkin vähäksi aikaa oleilemaan, ja siellä on voitais käydä Sepen kanssa vaikka, pitäisikö meidän käydä vaikka mustikassa tai jotakin tämmöstä. Taas aiheet vähän ohi, kun puhuttiin koiran ruokinnasta. Mutta joo, ei tässä mitään, niin palataan asiaan taas, ja mä koitan keksiä jotakin siihen live-videoon jotakin aiheita, ja voidaan niitä sitten käydä läpi siinä yhdessä. Okei, palataan. Vai miten Sepe? Palataanko asiaan myöhemmin? Häh? Kupus? Noniin, moi. Palataan.